No niin, tervehdys kaikille omasta puolesta myös. Ja Kasper tuossakin jo hyvin alusti tätä meidän tutkimushanketta, niin en kerro siitä sen enempää, mutta tosiaan niin, samassa kuviossa ollaan tässä ja samojen teemojen parissa ollaan työskennelty. Ja äsken oli tuo opettajien näkökulma ja nyt meillä on kouluterveydenhoitajien näkökulma. Ja täällä on osittain päällekkäisiä samoja juttuja, joita voidaan tässä pohtia, että tai voitte siinä samalla itsekin pohtia, että miten nämä linkittyy toinen toisiinsa. Lähdetään tuosta eteenpäin. No tosiaan joo, niin kuin vielä tämä tausta tässä, että meillä on tällainen opetus- ja kulttuuriministeriön rahoittama hanke, jota Jaakkolan Timo johtaa, ja siinä on viimeisen 3 vuoden aikana tehty aika paljon asioita, ja toivottavasti vielä tulevaisuudessa niin tehdään sitten vähän lisää. Mutta tänään ja nyt tässä seuraavaksi niin on tämä kouluterveydenhoitajien näkökulma esillä. Mä haluan heti ensimmäiseksi huomioida niin erinomaisen hyvän opinnäytetyön, joka tästä kouluterveydenhoitajien kokemuksesta on ihan tuoreeltaan valmistunut. Helima-Maija Koukkari on tehnyt pro gradu työn, jonka tuloksia mä tässä myös niin hieman käsittelen. Ja se löytyy tuolta yliopiston arkistoista niin PDF-versiona varmasti ihan lähiaikoina. Just tarkistin, että sitä ei vielä siellä ollut, mutta niin se sinne varmasti tässä lähiviikkoina ilmestyy. Niin jos haluaa tarkemmin tutustua teemaan, niin tuohon kannattaa perehtyä. Terveydenhoitajilta osalta niin aloitetaan tästä aineistosta. Niin tämä oli samantyyppinen tällainen anonyymi verkkokysely kuin noilla opettajilla. Ja vastaajia oli yhteensä 192 ja aika kivasti oli kaikki maakunnat edustettuna, lukuun ottamatta Keski-Pohjanmaata, Etelä-Savoa ja Ahvenanmaata, mutta kaikista muista maakunnista niin vastaajia löytyi. Ja ikäjakauma oli 25-64, eli hyvin laaja skaala näitä eri terveyden ja kouluterveydenhoitajia, joilla sitten myöskin hyvin eri mittainen työkokemus. Toiset oli vasta aloittaneita työssä ja toisilla oli 40 vuotta työuraa takana. Eli siinä on aika iso perspektiivi, tai sitten on ihan tuoreilla ajatuksilla koulun penkiltä. Ja tässä niin kuin heti haluan nostaa yhden huomion, että tässä tutkittiin, että onko tällä työkokemuksella yhteyttä näiden MOVE-tulosten käsittelyyn. Ja ei löydetty yhteyksiä. Ja mä ajattelen, että tämähän on erinomaisen hieno tulos, sen takia halusin sen tähän nostaa. Eli riippumatta tästä työkokemuksen määrästä, niin terveydenhoitajat niin käsitteli samalla tavalla näitä toimintakykyasioita niin laajoissa tarkastuksissa. Pääsääntöisesti meillä on alakoulun ja yläkoulun terveydenhoitajia, mutta myös sitten toimintaa jonkun verran tuolla toisella asteella, mutta pääsääntöisesti kuitenkin alakoulun ja yläkoulun osalta niin tätä tarkastellaan, ja nyt tietysti tuo yläkouluvaihe niin tässä erityisenä kiinnostuksen kohteena. No me tiedetään, että kouluterveydenhoitaja joutuu usein työskentelemään usealla eri koululla, ja tästä näkyykin se, että melkein 30% terveydenhoitajista työskentelee kolmella tai useammalla koululla. Eli siinä joutuu sitten jo vähän sumplimaan jo ihan logistisestikin ja aikataulullisestikin, ja se ilman muuta vaikeuttaa sitten sitä yhteistyötä niiden muiden toimijoiden, kuten nyt vaikka sen liikunnanopettajan kanssa. Tietysti siinä on jo aika paljon niitä yhteistyötahojakin sitten kouluterveydenhoitajalle, että jos olet muutaman päivän viikosta vaan tietyllä koululla, niin siellä on se liikunnanopettaja voi olla siellä kentillä ja saleissa, niin se voi olla harvinaista herkkua, että ehditään vaikka yhteisen kahvikupin ääressä istumaan. Hieman katsottiin, että kuinka monta tarkastusta, eli näitä laajaa terveystarkastuksista 5- ja 8-luokalla, niin toteutetaan. Ja tässä aineistossa niin niitä tehtiin keskimäärin vähän reilu 100. Vaihtelu oli 0-300, eli tässä on osa vastaajajoukosta sellaisia, joilla ei ehkä siihen työnkuvaan tällä hetkellä kuulu nämä laajat terveystarkastukset, ja sitten osalla niitä on hurja määrä. Tämä vaihtelu on suurta. No kuinka suuressa osassa sitten laajoista terveystarkastuksista niin nämä MOVE-tulokset on käytössä?
viidennen luokan oppilailla. Ja tässä näkyy nimenomaan nyt viidennen luokan oppilaiden osalta tämä vastausten jakauma. Ja siellä ala-akselilla niin on prosentit 0–100. Ja nollan kohdalla on suuri palkki, eli siellä on iso osa nyt, joissa se tulos ei ole ollut lainkaan käytössä. Mutta tässä täytyy muistaa, että tämä voi nyt, tämä on ehkä meiltä ollut huono kysymys, koska tämä myöskin tarkoittaa, että sellaiset, joilla sitä ei kuulu siihen työhön, niin on joutunut vastaamaan tähän nolla, että tätä pitää vähän sille tulkita huolella. Mutta hyvin näkyy se, että aika laajalla skaalalla nämä hajaantuu, että on paikkoja, joissa valtaosa, 90%kin näistä tuloksista palautuu sinne kouluterveydenhuoltajaan tai ne on käytössä siellä tarkastuksessa, mutta sitten on paikkoja, joissa niitä on vähän. Keskimäärin vitosluokalla 42,5% ja kasiluokalla toi 37% on siis nämä tulokset käytössä. Ja tästä sitten herää hyvä kysymys, että miksi nämä tulokset nyt sitten ei ole käytössä siellä tarkastuksissa. Ja tähän tuossa aineistossani oli paljon sellaisia hyvin, hyvin käytännönläheisiä ongelmia. Et yksi on just tämä paperilomakkeiden liikkumiseen liittyvä probleema. Eli kaikki tietää, jotka koulussa toimii, että kun lähetetään koteihin erilaisia tiedotteita ja lappuja, mihin pitäisi allekirjoituksia saada, niin kyllä sieltä aina joitakin katoaa. Ja ne unohtuu reppuihin ja matkan varrelle. Ja varsinkin sellaisissa tapauksissa, että näiden mittausten ja sen oppilaan tarkastuspäivän välillä on pitkä väli. Sehän voi olla kuukausia, niin silloin se on hyvin, hyvinkin helposti katoavaa luonnonvaraa se lupapaperi. Mutta mä itse jotenkin suhtaudun tähän kuitenkin silleen positiivisesti, että nämä on sellaisia käytännönläheisiä ongelmia, mitkä toivottavasti tulevaisuudessa poistuu. Voi olla, että tulevaisuudessa meillä on esimerkiksi joku sähköinen järjestelmä tässä. Tämä nyt on spekulointia, mutta aika näyttää, mihin mennään, niin silloin tällaiset ongelmat sitten poistuu. Kasiluokan osalta niin tämä kuvaaja on ihan profiililta ihan vastaavanlainen. Jahas. Nyt onkin mielenkiintoisesti hyvänä mulla noin esityksen palkit tuonne jonnekin eri puolelle, mutta ei se mitään, ei anneta sen häiritä. Meillä oli pieniä teknisiä ongelmia, kun tuossa aloitettiin, niin tässäkin on nyt jotain hämärää tässä kalvossa, mutta tässä on kysytty vähän oppilaiden ja vanhempien tietoisuutta, eli miten terveydenhoitajat kokee, että kuinka tietoisia oppilaat ja heidän vanhemmat on MOVE-järjestelmästä ja miten he siihen suhtautuu. Niin tässä se iso viesti oli se, että MOVE-järjestelmä on lisännyt oppilaiden tietoisuutta fyysisestä toimintakyvystä. Ja terveydenhoitajat koki hyvin vahvasti niin, eli se toi palkki nyt pikkasen hämää, mutta se keskiarvo oli tuolla nelosen yläpuolella pikkasen, missä näkyy toi sininen viiva, niin siinä on näiden kaikkien yhteinen keskiarvo, mutta siinä kohdalla suurin piirtein. Eli sitä pitää nyt lukea vähän tuosta palkin vasemmasta reunasta. Sama juttu vanhempien osalta, eli vanhempien tietoisuus on lisääntynyt. Oppilaat suhtautuu melko positiivisesti näihin tai kokonaisuutena tähän MOVE-järjestelmään terveydenhoitajan näkökulmasta. Ja samoin sitten vanhemmat suhtautuu vielä oppilaita positiivisemmin tähän MOVE-järjestelmään. Eli hyvä lähtökohta on toteuttaa mittauksia ja tehdä sitten toimenpiteitä sen seurauksena. Terveydenhoitajalta kysyttiin, kuinka tärkeänä tai hyödyllisenä tai mielenkiintoisena ne pitää tätä oppilaan toimintakyvyn tukemista. Ja tässä tuli hyvin positiivinen kuva. Terveydenhoitajat antaa arvoa toimintakyvyn tukemiselle ja pitää sitä niin kuin hyvin tärkeänä. Toki siellä on, tuossa näkyy punaisella ja tuollaisella vaaleanpunaisella, niin pieni joukko, joitakin prosentteja, jotka on eri mieltä. Ne erityisesti saattaa kokea, että se ei ole hyödyllistä tai se ei ole heidän työnsä kannalta mielenkiintoista. Että se voi olla, että siellä on muita esimerkiksi ongelmia siinä oppilaan kokonaistilanteessa, jotka sitten menee tämän asian edelle esimerkiksi. Syyt voi olla hyvin moninaisia. Mutta pääviesti on se, että terveydenhoitajat suhtautuu
arvostaen ja hyvin positiivisesti tähän toimintakyvyn tukemiseen. No minkälaisia valmiuksia heillä sitten on? Niin tässä on nyt taas jostakin syystä nämä palkit täällä vähän niin kuin väärällä puolella. Mutta tätä pitää lukea siis noiden punaisten palkkien tuosta vasemmasta reunasta, että siinä on se kohta, mihin ne yltää. Ja terveydenhoitajat kokee, että niillä on aika, no ei voi sanoa, että hyvät valmiudet, mutta niillä on niin kuin maltillisesti ajateltuna niin kuin maltillisen kohtalaiset valmiudet tähän toimintakyvyn arvioimiseen ja palautteen antamiseen, tulosten tulkintaa ja sitten näiden jatko- ja tukitoimenpiteiden suunnittelu. Mutta tässä on selkeästi sellainen, että avoimista vastauksista nousee esiin, että toivotaan täydennyskoulutusta ja sellaista konkreettista lisäinformaatiota ja lisäkoulutusta tähän nimenomaan tähän puoleen, että olisi helpompi tulkita niitä tuloksia ja sitten vielä helpompi suunnitella näitä tukitoimenpiteitä jatkossa. Toimintakyvyn edistäminen näissä laajoissa terveystarkastuksissa, niin tässä on muutamia väittämiä, miten terveydenhoitajat näihin suhtautu. Täältä nousi erityisesti esiin se, että ajan puute on merkittävä haaste tämän toimintakyvyn osalta. Mehän tiedetään, tai sanotaan näin päin, että itse on tässä paljon saanut oppia tästä kouluterveydenhoitajien työstä ja näistä laajoista tarkastuksista. Ja olin tosi yllättynyt, kun mulle on selvinnyt, että kuinka älyttömän laajasta kokonaisuudesta on kyse. Että siellä on aivan valtava määrä asioita, joita tulee käsitellä. Ja sitten kun me tiedetään, että ne oppilaiden tarpeet on hyvin yksilöllisiä ja voi esimerkiksi olla oppilas, jolla on niin kuin moninaisia ongelmia perhetilanteessa tai missä vaan, niin siinä yhteydessä niin se toimintakyvyn osuus siitä kokonaisuudesta niin ymmärrettävästi voi jäädä aika pieneksi ja tuntuu, että siellä ei ole riittävästi aikaa, vaikka se olisikin mielenkiintoinen ja tärkeä, mutta ei ole niin kuin mahdollisuutta käyttää siihen ylimalkaisesti aikaa sitten. Mutta kuitenkin tästä huolimatta, vaikka aika on meillä haasteena, niin kuin monessa muussakin asiassa, niin koetaan, että me voidaan sitten vaikuttaa tällä yksilöllisellä palautteella ja keskustelulla. Mennään sitten eteenpäin ja hieman tähän yhteistyönäkökulmaan ja nyt erityisesti liikuntaa opettavien opettajien kanssa. Tässä ensimmäisessä kalvossa näkyy, että kuinka tärkeiksi terveydenhoitajat kokee seuraavat yhteistyötahot toimintakyvyn edistämisen näkökulmasta. Tässä on lueteltu näitä keskeisiä yhteistyötahoja, joita he työssään kohtaa. Ja muutama sellainen nosto tästä asiasta, että ensinnäkin minusta tosi ilahduttavaa, että terveydenhoitajat kokee, että liikuntaa opettavat opettajat ja terveystietoa opettavat opettajat on se niin kuin keskeisin, tärkein yhteistyötaho. Ja sinne tuleekin noi korkeimmat arviot sitten tässä aineistossa. Jopa niin kuin korkeimmat kuin esimerkiksi koululääkärin suhteen, joka on kuitenkin sellainen tarkastuksiin liittyen sellainen työpari. Mutta toki me tiedetään, että se koululääkärin tarkastus on sellainen yksittäinen tapahtuma kuitenkin, jossa on sitten muitakin tavoitteita. Mielenkiintoista oli myös se, että tuolla ihan viimeisenä niin on liikunta- ja urheiluseura. Ja se on, terveydenhoitajat on nostanut sen tosi tärkeäksi yhteistyötahoksi. Ja me oltiin tästä pikkasen yllättyneitä ja sitten yritettiin löytää siihen vähän lisäymmärrystä näistä avoimista vastauksista. Mutta aika vähän sitä oli sitten kuitenkin kuvattu, että mitä se yhteistyö sinne liikunta- ja seurakenttään voisi olla tai mitä se olisi. Et pikemminkin sitä oli pohdittu, että vähän sellaisessa konditionaalimuodossa ja pohdintamuodossa, että se voisi olla ja sen tulisi olla ja se olisi hyvä yhteistyötoimija. Mutta siellä ei ollut juurikaan kuvattu, että minkälaisia malleja siihen yhteistyöhön on. Et tässä on varmaan myös yksi sellainen ihan mielenkiintoinen tulevaisuuden pohdinta, että
liikunta- ja urheiluseuratoimijat, kun tekee yhteistyötä koulujen kanssa, niin näihin keskusteluihin niin voisi kouluterveydenhuoltokin mahdollisuuksien mukaan osallistua, jossa voitaisiin sitten pohtia, että minkälainen tuki sieltä seurapuolelta voisi tulla. Yksi esimerkki tulee mieleen tuolta pohjoisen päästä, muistaakseni Rovaniemellä aikoinaan niin on tehty tällaista koulutoimen ja liikuntatoimen ja sitten urheiluseura toimijoiden yhteistyötä, että he on teettänyt tällaisen harrastevihkon, jossa on sitten kaikki avoimet harrastusvuorot, urheiluseurojen tapahtumat ja sellaiset konkreettiset infot, että milloin ja missä tapahtuu ja mihin voi mennä, jos on innostunut vaikkapa kokeilemaan jotain uutta lajia. Ja sit terveydenhoitaja voi sen oman työnsä tukena niin antaa nuorelle tällaisen konkreettisen vihkosen, että hei, että täällä on näitä mahdollisuuksia, että tutkailee, että mikä sieltä voisi sua kiinnostaa, ja siellä on ohjeet, että mihin tulee mennä ja miten toimia. No seuraavaksi katsotaan vähän tätä yhteistyötä liikuntaopettavien opettajien kanssa, ja tässä on taas väittämiä. Tässä ehkä sellaisena yleishuomiona on, että mikä nousee tästä meidän aineistosta, että sitä yhteistyötä se koetaan tärkeäksi, mutta sitä kuitenkin on vielä, se on vielä melko nuorta ja paikoin on erittäin toimivia hyviä malleja, mutta paikoin on sitten sellaista, että ei ole vielä oikein löytynyt sellaista yhteistyön muotoa tai kanavaa, mahdollisuutta tavata. Että se on ollut hyvinkin sit virallista ja sellaista satunnaista. Mutta suurena haasteena tässä on jälleen tuo aikaresurssi. Eli tuntuu, että sille yhteistyölle ei ole vaan riittävästi aikaa sen kaiken muun kiireen keskellä. Ja sitten myöskin johtuen siitä, että kun nämä opettajien ja terveydenhoitajien työt on hyvin erityyppiset ja vielä eri ympäristöissä ja eri aikatauluilla, niin se on monesti haastavaa. Tietysti tässä on myös haasteita sitten tähän erityisesti tähän, tai tähän tiettyihin MOVE-ydinkohtiin liittyen. Et esimerkiksi nyt se, että onko tehty, kun kysyttiin, että MOVE-mittaukset tehdään ennen tarkastusten aloittamista, niin ei oikein osa oli täysin samaa mieltä ja osa täysin eri mieltä, että oli hyvin, tässä on tällainen keskiarvotieto, mutta tämä on hyvin niin kuin jakautunutta, miten tämä ilmiö menee. Että näissä on paljon sellaista, mitä pystytään, niin kuin, mä uskon, että tulevaisuudessa pystytään sellaisella yhteisellä sopimisella niin, nämä ongelmat voittamaan, vaikkakin tiedetään, että näiden aikataulujen sopiminen on haastavaa johtuen nyt esimerkiksi näiden laajojen terveystarkastusten kiireestä ja siitä, että ne joudutaan aloittamaan usein heti elokuussa tai jopa jo edellisenä keväänä, niin kuin monesta paikkaa on kuulunut. Ja sitten siihen vaikuttaa myös voimakkaasti esimerkiksi sen koululääkärin aikataulut ja näin poispäin. No sitten, missä asioissa on tehty yhteistyötä, niin tässä mielenkiintoisia huomioita, niin esimerkiksi tämä MOVE-mittausten suunnitteluun liittyvä aika suurikin osuus, että puolet tästä kouluterveydenhoitajan joukosta on kuitenkin MOVE-mittausten suunnitteluun liittyen tehnyt yhteistyötä opettajien kanssa. Eli me tulkittiin tätä osittain myös niin, että tämä varmasti tarkoittaa sitä, että on esimerkiksi keskusteltu niiden mittaisten aikataulutuksesta tai liikunnanopettaja on sitten kertonut, että miten hän toteuttaa nämä ja millä tavalla hän ehkä antaa sen oman palautteensa ja miten toteutetaan tämä lupaprosessi ja näin poispäin. Niin, tämä on silleen mun mielestä ihan kuitenkin rohkaisevaa, että tähän on tartuttu. Kolmas osa on käytännössä jollain tavalla osallistunut näihin toteutuksiin, mikä on erittäin hienoa, jos kouluterveydenhoitaja pääsee näkemään. Mä oon monessa koulutuksessa kuullut, että terveydenhoitaja on älyttömästi kehunut sitä, kun on nähnyt käytännössä nämä oppilaat. Siinä on esimerkiksi pystynyt tässä mittaustilanteessa vaikkapa liikkuvuusosioita mittaamaan, niin siinä pystyy tutustumaan oppilaisiin,
näkemään sen muutenkin sen mittaustilanteen ja sitten ehkä se laaja terveystarkastus ja se kohtaaminen niin on sitten tietyllä tapaa helpompi, kun on vähän jo tutustunut siihen oppilaaseen ja tiedetään tavallaan yhteisesti, että mistä me puhutaan, kun terveydenhoitajakin on ollut siellä paikalla. Ja yksilöllisen oppilaspalautteen antamisessa tehdään kyllä yhteistyötä, että vähintään puolet, vai vähän reilu puolet on sitä yhteistyötä tehnyt. Ryhmäpalautteen antamisessa ei niinkään, tai sitten myöskään näiden koulukohtaisten MOVE-tulosteiden tai tukitoimenpiteiden suunnittelun osalta. Tuolla ihan viimeisenä on tämä jatko- ja tukitoimenpiteiden toteuttamiseen liittyvä yhteistyö, niin vaan 4% kokee, että siinä asiassa on tehty yhteistyötä, mutta tässä on paljon mahdollisuuksia, miten tätä voidaan lähteä tekemään. Et toki esimerkiksi otetaan sellainen esimerkki, että oppilaalla on suuria haasteita toimintakyvyssä. Voidaan sopia yksilökohtaisen oppilashuoltoprosessin kautta, että minkälaiset seurantamenetelmät otetaan ja minkälaiset tukitoimet otetaan, joita opettaja toteuttaa oman työnsä tukena, terveydenhoitaja mahdollisesti jatkoseurannan näkökulmasta oman työnsä osalta ja näin poispäin. Eli tämä olisi sitä niin kuin jatko- ja tukitoimenpiteiden yhteistä toteuttamista ja suunnittelua, johon kyllä kannustan voimakkaasti. Siellä juuri katoinkin, että siellä Lasse laittoi chattiin, niin taitaa olla Heinolasta, niin minun harrastukseni vihko, eli just tähän vähän mihin viittasin äsken, niin aivan loistavaa, hienoa Heinola, että olette tuollaista tehnyt, niin tämmöinen konkreettinen vihkonen, täytyypä tutustua siihen kohta. Nyt en uskalla klikata, kun menee vielä yhteydet ihan nurin, mutta täytyy tutustua, mutta tällainen juurikin on niin kuin konkreettiset mallit, joita voi antaa sille Matti Meikäläiselle suoraa kouraa siellä tarkastuksessa, niin mä uskon, että ne on toimivia. Tässä on muutama nosto näistä yhteistyötä edistävistä tekijöistä. Ja tässä on Heli-Maija Koukkari tuossa opinnäytetyössään niin käyttänyt tällaista teoreettista luokittelua, joka pohjautuu näihin yhteistyön eri muotoihin. Ne näkyy tässä vasemmalla puolella. Ja täällä on sitten nostettu näitä elementtejä, että mitkä sieltä terveydenhoitajien kommenteista nousi esiin. Eli menetelmien osalta niin ihan keskustelut ja sitten näiden jatkosuunnitelmien tekeminen yhdessä, se on menetelmällinen suunta. Viestinnän osalta niin otetaan esimerkiksi nyt tämä tiedonkulku. Se on tosi tärkeää, että opettajalla ja terveydenhoitajalla on sellainen tiedonkulun kanava ensinnäkin ja mahdollisuus joko tavata tai viestitellä. Ja sitten on yhteinen sävel siitä, että miten esimerkiksi näitä terveystietoja ja tällaisia jaetaan, että niissä ei tule sitten sellaista ristivetoa. Ja näin poispäin. Mä menen tästä eteenpäin, kun aika rientää. Samalla tavalla on yhteistyötä heikentäviä tekijöitä tähän listattu, ja nämä on jäsennelty 4 eri kategoriaa. Että siellä on aikaan liittyviä, ajan puutteeseen tai aikataulujen sopimattomuuteen. Sitten on tähän opettajaan liittyviä tekijöitä, ja täällä tämä opettajan heikko saavutettavuus nousi hyvin moneen kertaan esiin. Joissakin tapauksissa myös se opettajan oma asenne, ehkä tällainen negatiivinen suhtautuminen MOVEen. Mä oon itse, tämä ei liity sinänsä nyt tähän tutkimusaineistoon, mutta omien kokemusteni pohjalta niin olen eri koulutuksissa ja tilaisuuksissa huomannut, että opettajat, niin kuin me kaikki, niin ollaan skeptisiä ja epäileviä, kun tulee tällainen uusi velvoite tai uusi järjestelmä, johon pitää sen kaiken muun kiireen lomassa tutustua. Ja varsinkin kun se tulee siihen alkusyksyyn, jolloin on suuri kiire kaikkien muidenkin kouluasioiden kanssa, niin se voi aiheuttaa sen, että tulee vähän sellainen huono fiilis siihen MOVEen liittyen, että nyt tämäkin nyt pitää tässä lähteä toteuttamaan. Mutta niin tuossa opettaja-aineistossa minusta näkyy aika hyvin se, että mitä useammin opettajat on MOVEa toteuttanut, että toisin sanoen kun se on tullut tutuksi, niin sitten se suhtautuminen vähän niin kuin muuttuu.
sieltä jääkin pois, että nähdäänkin sitten sen, siihen järjestelmään liittyviä hyötyjä ja siihen, että tästähän voi ollakin jotain hyvää. Mutta vielä tämän aineiston osalta, niin nämä on kuitenkin sellaisia yksittäisiä kokemuksia, että ei voi sanoa, että, tai sellaista viestiä en halua sanoa, että opettajat olisivat jotenkin korostuneen negatiivisesti suhtautunut tai että terveydenhoitajat näin kokisi, ei missään nimessä. Kyllä. Viimeisestä kohdasta haluan vielä nostaa tuon yhteydenpitoon liittyvistä tekijöistä, niin tämän vastuuasian. Eli tässä on ollut paljon sellaista sekä opettajien että terveydenhoitajien puolella sellaista keskustelua eri yhteyksissä, että minkä takia tällaista MOVE-mittausta tehdään ja kenen vastuulla on esimerkiksi yksilöllisen palautteen antaminen tai kenen vastuulla on sitten tukitoimien toteuttaminen ja näin poispäin. Ja se on tosi luontevaa, kun tulee tällainen uusi aika massiivinen toimenpide, niin sitten näitä pohditaan, kun se tulee sen muun työkuorman päälle. Et tässä mun mielestä niin kuin peruslähtökohta on se, että ajatellaan oppilasta. Oppilas ansaitsee saada tietoa omasta toimintakyvystään, ja se ansaitsee saada myös tukea siihen. Ihan yhtä lailla kuin se ansaitsee saada tukea matematiikan ja äidinkielen oppimiseen, niin vähän kuin Kasperkin tuossa jo viittasi, että hyödynnetään tätä vaikkapa kolmiportaisen tuen ajattelumallia, niin se selkeyttää myös näihin vastuisiin liittyviä tekijöitä. Eli koetaan, että se on tällainen yhteinen tehtävä, eikä mietitä, että onko tämä nyt sun nakki vai mun nakki vai kenen homma tämä nyt oikein on, vai heitetäänkö vanhemmille kokonaan, että miettikää te tätä siellä kotona. Vaan että saataisiin jotenkin yhteisesti nämä kaikki toimijat tätä miettimään, niin sitten se ei jää myöskään kenellekään sellaiseksi riippakiveksi, että mun pitää nyt tätä yksinään vetää, tai että vanhemmat kokee, että meidän pitää täällä nyt kotona vaan tätä toimintakykyasiaa tehdä, kun ei koulussa tehdä mitään, ja näin poispäin. Että ei se näin mene, vaan parasta olisi, että saataisiin sellainen yhteinen tavoite kaikille. Se sama viesti menisi sille oppilaalle, että toimintakyky on tärkeää ja tässä on keinoja, miten niitä voisi lähteä kehittämään. Niin sama ydinviesti tulisi opettajalta ja kouluterveydenhoitajalta ja vanhemmalta ja miksei vaikka sitten sieltä sidosryhmältä, vaikka urheiluseurasta. No nyt lähti jo vähän muihinkin aiheisiin. All right. Tässä on vielä keinoja toimintakyvyn tukemiseen, joita tästä aineistosta nousi ylös. Ei pysähdytä tähän sen tarkemmin, mutta voitte myöhemmin palata ja katsoa, että onko täällä jotain sellaisia keinoja, joita voisi ottaa käyttöön. Ja mä lämpimästi suosittelen tässä yhteydessä, että tutustukaa tähän Helimajan tutkielmaan, että siellä on sitten avattu vähän tarkemmin terveydenhoitajien kommenttien kautta, että minkä tyyppisesti näitä keinoja on hyödynnetty ihan konkreettisesti. Lyhyt yhteenveto. Terveydenhoitajat selkeästi kokee tämän toimintakyvyn edistämisen ja tukemisen tärkeäksi, hyödylliseksi ja mielenkiintoiseksi. Omat valmiudet vähän askarruttaa, että ne koetaan kohtalaiseksi ja siellä on selkeä täydennyskoulutuksen tarve ja myös toive. Nämä MOVE-tulokset on vielä aika heikosti käytössä laajoissa terveystarkastuksissa moninaisista syistä, mutta tällaisista käytännön syistä johtuen. Ja tämä on sellainen asia, mitä on hyvin helppo lähteä tulevaisuudessa parantamaan. Ja yhteistyön näkökulmasta niin erittäin hienoa, että terveydenhoitajat kokee, että liikunnanopettajat tai liikuntaa opettavat opettajat on se tärkein yhteistyötaho, joten täällä on niin kuin hyvä pohja tälle vähän niin kuin uudenlaisen yhteistyökulttuurinkin syntymiselle. Ja tästä aineistonäkökulmasta vielä, että näitä toimintakyvyn tukemisen keinoja niin tunnistetaan aika hyvin, mutta niin voisi sanoa, että nämä keinot on sellaisia hyvin perinteisiä ja sellaisia, joita on esimerkiksi nyt tämän Liikkuva koulu ja koulun liikunnallistamistoiminnan myötä jo ollut. Et mä vähän ootan ja heitän tällaisena pallona tähän loppuun, että tulisi sellaista oikein vähän hullun luovaakin, vähän uudenlaista ajattelua, että miten me voitaisiin toimintakykyä lähteä tukemaan eri oppilaiden osalta. Vähän jostain uudesta kulmasta, niin
heitetään hautumaan, että mitä se voisi sitten ollakaan. Kiitoksia mun puolesta.